Mitä he tehtävä 6. On paikan nimi. Eli tässä pitää pistää taulukoita. Mennään tänne näin. Lisätä tehtävän tiedot. Näin, ja me otettiin tälle taulukolle nimi. Mennään references. Insert caption. Laitetaan taulukko. Näin. Jo. Olemme saada vaihdettua otsikko ja taulukon väliä, kun valitaan tää teksti. Mennään paragraph, spacing. Laitetaan kaikki nollaan. Näin. Jos me otettiin vielä taulukkoluettelo. Mennään tänne. Voidaan references kohdassa table of contents. Eli tässä on meidän taulukkoluettelo. Ja tää tehtävä oli tässä.